No niin, morjestava YouTube-sään hundi täällä jälleen kerran Darksiders 2 nimessä maailmassa. Tosiaankin viime kerralla me saatiin se avain ja tällä kertaa sitten jatketaan. The forge blazes again, Ryder, thanks to you. But that's no excuse to hang about. Have you not a construct to awaken? No, sure, this key is special. Valis doesn't seem so impressed. Aye, he mourns the loss of his friend. Valis had a friend? Ach aye, his great hammer, Splinterbone. It felled many a giant. But Valis lost it in a dungeon west of here, and it weighs heavy upon him. If you can find Splinterbone and return it to my brother, you will earn his gratitude. Mayhaps the forging of a proper weapon. What was Valis doing in a dungeon? We hoped to restore the shattered forge within, but it was corrupted and overrun by the sea, Vermin. We barely escaped with our lives, no thanks to Ka. You let that pup guide you? Aye. At the time, we did not see the harm, but Karn would do anything to prove himself. I fear one day he will go too far. Why use a key to awaken the constructs? Spirit doesn't pass through stone, unless you carve a channel for it. That's what the key is for. It's sharp enough to slide through the stuff of life. Be careful where you point it. Yeah, semmonen. Terävää vai? Okay. Good luck. The Hammer's Forge. Restoring the forge. Sä et haudu mulle jutella, ei sitten. But hope loop in the maker's Kiitos, Savoit. Jees, eli sitten mennään hakemaan toi vasara tolle. Tuolle toverille sitten. Aika jännennäköinen. Eli täällä taitaa olla ovi. Juu. Vaikka me kyllä ovi tarvitakaan. Ovet on turhi. Tuosta pihalle. Tai no mehän voidaan tässä saman tien sitten. Heti kun mä vaan muistan taas näppäimet. Onks tää pian on? Sitten Spacebarista Overworld mappi. Katsotaas minne toi Primary Questi meidät vie tuolla näkyissä, niin... Find Lost Temple. No, löydetään sitten se, elikkä sitten... Entry Fast Travel ja jees. No niin, ja latausaika. Noni. Koneen. Taas ei muista, oliko se Oossa oli. Sitten. No. Juu, todennä mennä. No. On tottu siihen, että on se sprintti tossa. Nappulassa, mitä ei sitten ollutkaan. Aijaa. Aijaa, tällaista. Käy. Ol, siinä on pallo. Tässä haluatko me tehdä tällä? Ei. Eiku jaa, näköjään. Se vaan ajetaan tonne. Jaa, tämmöstä. Tuohon. Ja ei tää näköjään. Ok. Tällaista. Elikkä mitä sitten täältä löytyy? Täältä löytyy chestia ja vähän lisät vaikka korruptiota. Poliittisessa järjestelmässä. Ai. Joo, täytyy muistaa, että muista OP-harniskaa enää, niin otetaan vähän damakeekin ehkä. Noin. No.
Kato kun mä tossa vaiheessa juu. Noin, oho. Niitä tuli vähän lisää. Tosta. Au, au. Vieläkin tulee lisää. Mun kerran paljon näitä oikein jo. Ainakin riittävästi. Tuosta, tuosta, noin. Hammer time. I cannot. Impossible. Yes. I cannot. Toi tuli jotenkin jo selväksi ensimmäisellä kerralla, mutta... Joo, niin tuolla meillä on pymmi. Mitä pymmi tonne ensin ja katsotaan mitä tuolta chestistä löytyy. Äijää. Ne chesti. Possible. Täysin mahdottomuus on tommonen. Noin, sitten tästä varmaan ylös, kun se näyttää siltä. Monttu. Sitten, kuinka se tästä pääsee? Se oli tosta. Olisiko se ollut E? Oli. Kato vaan. Nyt kun ollaan menty tänne, niin katsotaan taaksemme, että oliko se jossain jotakin jännä. Ei ollut. Tää varmaan vaan haluaa, että mennään tästä alas vai? No, mennään alas. Mitä muuten täällä mahtoo olla? Ei kun jaa, siinä on toi. Juu. Ohitettiin vaan tuo ovi. Jännä laava putoisia hätököitä. Josta saatiin Mountain Divi silloin. Oho. Pipa, laikka. Varataan laitteet pikkuotukset purase. Noin, sinne se shellit. Ja noin. Heti näyttää paremmalta. Tosta. Mun pitäisi enää osua näihin pieniin. Jep. Sitten tuolla ylhäällä on jotakin. Mutta mä en tiedä mitä se jotakin on, niin mä pitää katsoa. Täällä on Weepstalkernande. Mitä muut täällä? Eipä näy mitään muuta jännä. Täällä ei oo mitään. Se on laava, sinne ei hypätä. D-
Mitä sitä vipu tekee? Ja tämmöstä. Käydään ensi katto, mitä sieltä ylhäältä löytyy. Kun... Tää oli joku todella vaikea puzzle, tai sitten mä en nyt tee tätä kokonaan. Väännä vipua. Täältä. Oliko tää vaan se sisäänkäynti tänne? Ei, tää on chestiä. Chestiä joku puzzlen tynkä. Mä luulen, että en pysty vielä hoitaanko. Ei, tuolla voisi jotakin. Ei oo. Ei oo ne, ei. The fuck? Ah. Ei ollut mitään siellä. I cannot. Okei. Ei sitä pystytä. Oho. What are you doing, FPS? Eli... Tuolla ylhäällä oli jotakin. Ja sit tonne alas meni tie. Ei, täällä alhaan muuten oli. Se menee vaan vielä alemmas. Ok. Nyt mennään sitten tänne ensin katto. Mitä täällä on? Koska ylös aina ensin. Ei näy mitään jännää. Aha, sisäänkäynti. Sepä oli hyödyllistä. No, löydettiin helpompi reitti pois täältä. Katsotaan, että täältä löytyy. Täällä on laava. Lisää laava. Näyttää kivalta. Ok, sit on kadonnut portaat jonnekin. Joku on varastanut. Käypäs mun tonne olisi tarkoitus päästä ajatosta. Joo. Eli täältä mä todennäköisesti saa sitten ton jutun, koska siinä on tollasen idea. Oh. En tiedä. Taitaa olla samanlaisia semmoisia teleporttijuttuja kuin siinä ykkösessä oli. Tai jotain muuta. Ja tämmöstä. No. Meikö sä sitten myös ylös? Et. Oho. Tämmöt ja äkkipudotukset. Ja sitten loppupäivä ollaankin tässä. Koitetaan hypätä palkille. Noni. Oli vaikea. Mielessä sä haluat, että mä nyt menen? Ai jaa. Mitä hyöty tässä sitten oli? Mutta noin. Niin. Ja tästä varmaan ylös. Ok, tällä siis. Sä vaan ton. Sitten mennään alemmas. Varmaan eestä pääsee. Kyllä, kätevästi pääsi siitä. Ja noin. Sitten mitä täällä? Tää pallo varmaan otetaan tänne mukaan.
se pallo varmaan lyödään tonne, mutta mistä se löikää se? Hiiren rulla. Etkä nyt tipu alas sen sitten. Juba. Eihän se tietenkään se tipu. Kohta kuuluu kops. Dammit. Sijoittaa meidän pallo ylös. Tää pallo vähän kaamus reunalta. Tota noin, minne mä tungen tää pallo? Tänne varmaan. Juu, siellä on pallolle paikka. Etkö mut tuolla näkyy jotakin? Otas hetken, pysy siinä. Paikka. Joo. Ei kai se ollu mitään. Elikkä sinä menet sinne. Noin. Sitten avataan tää. Impossible. Sitten täällä on lisää sestä ja taas vaihtuu väri. Taas ollaan mukavassa paikassa eikä missään tulikuvassa pätsissä. Ah, meitä olkaa sama paikka. Noin. Sitten siitä. Ja noin. Sitten ötökät vielä siivotaan pois täältä. Klippli. Hetkone. Umpitainen kaivo. Sitten onkin paljon hyötyä. Mitäs sä haluat, että me tää teet? Tuolla on toi meidän harakka, niin se varmaan haluat, että mennään tonne. Onks tää se sama paikka, missä me oltiin? On. Miksi siellä sitten oli toi kasvi, takaisin? Ei ku oo. Kai tää sit oli sama paikka. Ei tää aika samanlaisia paikkoja enää. No, kai se johtui sitten mä olin kuollut välillä. Noin. Ja vieläkin on porukkaa täällä. Ei oo enää. Joo, ei hypätä vielä alas. Alhaalla on märkä. Mennään ylös ensin. Oho. Pääs ikävästi lyömään selkä. Jaha, sitten vielä yksi tästä. Sitten mitä löytyy ylhäältä? Tuot pääsee jonnekin portaikkoon. No mennään portaikkoon. Tuon vielä meidän varmaan pitää mennä, niin meidän katsoa mitä täältä löytyy. Hiiren kakkoset sukelsi, ok. Ei näy mitään jännää, eli mä veikkaan, että tässä on semmoinen juttu, että vesi katoaa täältä alhaalta jossain vaiheessa.
Ja sitten päästään tänne. Tänne seikkailemaan, tutkimaan ja ihmettelemään. Aha. Ja se oli siinä. No, meillä jäänyt pari kolikko. Hirveetä. Eli tänne vaan mennään katsoa, mitä löytyy. Meillä on ovi. Oven takaa löytyy. Uloskäynti. Jännä väri ovi juttu. Ja siellä tehdään jotakin. Se on vasara. Mitäs tää teet? Jätä nopeasti. May I beg you another favor? What is it this time, pup? A compass that guided me to many wonders when I was young. I thought it lost, like the temple. But now that you've found one, the other will follow. Very well, Khan. What can you tell me about this place? I've been here but the once. The time I tried to tip a construct. A fine sport. Aye, it is. I could but nudge him an inch before my nerves gave out. The whole time, I felt Muria watching. Lost and found part 3. Yllätys. Eli kaveri on jälleen hukannut jotakin ja meidän pitää auttaa. Ja mehän autetaan, kun me ollaan kiva ja koska kuolemaan aina kiva. Mutta me jatketaan seuraavalla kerralla sitten Darksiders 2. pari sommoro.